Hyvä lainvalmistelu on sellaista, että tehdään kunnolla ja huolellisesti. Ja jos käy ilmi, että joku asia ei ole tehty kunnolla ja huolellisesti ja käy ilmi, että siellä on jotain korjattavaa, niin se kannattaa silloin korjata, kun on sen aika. Vammaista pidetään huolta, ja tämä on tarkoitus, että tämä laki nimenomaan kohdistetaan vammaisille. Sen takia tämä siirto on nyt tarpeen, eli tämä voidaan tehdä nyt kunnolla ja huolella. Missään nimessä tämä ei ole säästölaki. Tällä ei haeta säästöjä, vaan haetaan, että asiat hoituvat kunnolla. On tosi valitettavaa, että vähän pelotellaan ja nostetaan esille sellaisia asioita, mitkä eivät pidä paikkaansa. Tämä ei todellakaan ole säästölaki. Siellä on lykkäämistä on puoltaneet muun muassa Valvira. Se on tullut tässä monasti jo ilmi. Monet hyvinvointialueet, THL, HALI ja niin edelleen. Ja kyllä niillä on painava sana myös sanottavana. Ehdottomasti hallitus ja koko eduskunta haluaa pitää huolta vammaisista, mutta on tärkeää, että laki myös valmistellaan kunnolla ja huolella, niin silloin ei tule niitä virheitä. Ja nyt tässä tapauksessa on tärkeää, että se valmistellaan ihan kunnolla keskittyen niihin vammaisiin tarkoituksenmukaisesti. Kiitos.